The Men in Black! Kyllä. Tässä tänään puhutaan nyt Abassin kanssa tämmöistä elokuvasta kuin Men in Black ja sen jatko-osasta sitten, että näähän tuli Videospace-toimitukseen katsojan lahjoituksena. Ja nämä on ollut varmaan, en mä tiedä, varmaan viime keväästä lähtien tuossa hyllyssä odottamassa niinku katselemista. Ja nyt sitten päästiin näitten kimppuun ja joo. No eka osa on valmistunut vuonna 1997 ja ohjaajana toimii mies nimeltä Barry Sonnenfeld. Muun muassa Addams Family 1 ja 2. Joo, Get Shorty ja Addams Family. Joo, semmoinen aika tasavarma ohjaaja kyllä, että näin. Se on kyllä hyvä, kun se Men in Blackin se ensimmäinen alkutekstijuttu tulee, niin sä oot heti silleen, että onko tää joku Addams Family? Niin, se on sama fontti. Joo, fontti on. Ja semmoinen fantasiamusiikki alkaa soimaan, koska tähän on myöskin musiikit tehnyt semmoinen herra kuin Danny Elfman. Joo. Tiedätkö, mulla oli sillä lailla, että siis mä oon varmaan vain ainoastaan kerran elämässäni nähnyt Men in Black-elokuvan. Käytiin Hervannan Kinolassa katsomassa sitä ja mä muistan, että silloin, että vittu, tää ei ollut kauhean hyvä kyllä tällä. Mä oon ajatellut näin. Ja siis mä muistan, että oli iso ilmiö silloin, kun se tuli, että se oli niinku alkoi se mainoskampanja varmaan puolta vuotta aikaisemmin. Alkoi tulee semmoisia pikkutiisereitä, mutta se isoin mainos oli sit se itse Will Smithin Men in Black -biisi, joka niinku se oli tehosoitossa varmaan kerran tunnissa tuli MTV:llä koko ajan. Ja mä mietin tossa, että niinku se radiossa. Joo, se varmaan johtuu siitä, että kun se biisi julkaistaan, niin se julkaistaan samaan aikaan kuin USA:ssa tuli ensin. Se saattoi tulla meillä vasta niin kuin puoli vuotta myöhemmin tai jotain ensi iltaan näin. Mutta any case, mä muistan, että mä en ollut kauhean niin kuin sellainen vähän liian niin kuin wacky oli silloin, kun mä katsoin. En ole sen jälkeen katsonut. Ja nyt sitten katsottiin myös se kakkonen, mä ajattelin, vittu mä en ole ikinä nähnyt tätä. Mutta nyt kun siis tää, jos olette tienneet, niin tää perustuu tähän Lover Cunninghamin sarjakuvaan. Joo. Ootko ikinä lukenut? En ole lukenut, mutta on tietoinen kyllä, että semmoinen on olemassa. Mutta noin. Silloin tällöin käy sillain onnellisesti, että kun katselee näitä vanhempia filmejä, mistä välttämättä oot tykännyt. Niin. 90-luvun filmeissä varsinkin, mulla on paljon käynyt sieltä. Sä katsot niitä, tää oli muuten hyvä. Tää oli. Mutta siis eka osa, Herra Jumala, käydään muuten eka juonissa. Niin, siis joo. Siinä niin kuin, avaruusalus laskee. Tai siis lähdetään siitä, että ensin esitellään Tommy Lee Jones, joka on työskentelemässä tässä Men in Black tässä salaisessa ryhmittymässä, joka ei edes hallitus tiedä siitä olemassa. Agentti K. Joo, Agentti K työskentelee tosiaan siinä ja niin kuin, hoitaa erilaisia tehtäviä liittyen ulkoavaruuden olijoiden maassa asumiseen. Että siis on tehty sopimus joskus 50-luvulla, että täällä asuu sitten kaiken näköisiä ulkoavaruuden öllejä sitten näin. Ja sitten se parikko siinä kuolee tai jää eläkkeelle sitten ja sitten ne törmää sitten Will Smithiin, joka sitten josta tulee agentti J. Niin, se on New York NYPD Blue poliisi, joka jahtaa sellaista varsin ketterää rosmoa siinä sitten ja se käykin ilmi, että se on alien. Joo. Ja siitä sitten alkaa urkeneen tämä ura hänelle, että hänet kutsutaan tänne toimistolle ja siitä tulee se tosiaan agentti. Alkaa semmoinen vähän niin kuin body-elokuva, että aletaan selvittämään, miksi tämä alieni tappoi itsensä. Just näin, eli tämä on hyvin tämmöinen tyypillinen kyttätrilleri. Ainoastaan tässä vaan kummallinen twisti se, että nämä työskentelee UFO-olioiden maailmassa, tai se UFO-olioiden parissa ja sitten niiden pidättämisessä ja näin. Ja sitten meillä on myös Vincent D'Onofrion esittämä. Siis, joka vittu varastaa tämän elokuvan. Siis Vincent D'Onofrio, niin se, hän on se, jonka se Buck, siis niin, torakka, siis semmoinen niin kuin, siitä tulee päätorakka siinä, joka sitten lähtee toteuttamaan sitä maailmanlopun meininkiä sinne kaupunkiin. Avaruustorakka, joka sitten on tullut maan päälle etsiväkseen semmoisen korun, missä on sisällä galaksi. Joo. Galaksi on sisällä ja no periaatteessa siinä se on näin niin kuin lähtökohdat tällä ja tämän elokuvan suola on ehdottomasti siis Tommy Lee Jonesin ja Will Smithin yhteinen kemia. Joo. Ja sitten Vincent D'Onofrio.
Vincent D'Onofrio, mutta myös niin kuin Will Smithin tässä on hienosti se tehty, että niin kuin, se on niin kuin vähän niin kuin tämmöinen kala kuivalla maalla, että se katsoja niin kuin kokee hänen silmistään sitten kaikki nämä hämmästykset. Ja kun säkin näet ekaa kertaa kaikki nämä, niin Will Smith tuo siihen ne ilmeet ja tällaiset. Joo. Siinä on kaikenlaista alienia, pää räjähtää ja kasvaa uudelleen tilalle ja sitten on näitä röökiä polttavia alieneita. Puhuva koira alieni, mikä muuten ääni oli se. Sitten synnyttävä alien. Synnyttävä alieni. Niin oliko se Danny toi Sakeli teki koiran äänen toi. Ja siis Danny DeVito. Danny DeVito, niin. Ja tavallaan siis niinku, okei, tää on selvästi tehty niinku tällä Independence Day ja X-Filesin jalan jäljissä tää elokuva. Tää on vähän tämmönen leikittelevä tässä, eikä ihan vähäkään. Tää on ennen kaikkea toimintakomedia. Ja aika sellainen niin kuin justi, tämä on ehkä se piirre, mikä silloin oli mulle silloin luotaan työtä, että tämä on liian tämmöinen ehkä, tai no en mä sano nyt, että liian, mutta silloin mä ajattelin, että tämä on liian tämmöinen niin kuin överiksi vedetty. Joo. Mutta ei tämä nyt niin ole. Ei ole. Ehkä muutama kohtaus siinä on. Esimerkiksi se, kun se Will Smith menee sitten. Synnyttää, niin. No joo, ja synnytyskotissa, kun se alkaa paiskiin sitä. Niin kun se lonkero tulee, niin siis se on just semmoista vähän niin kuin sellaista niin kuin piirretty. On se ehkä muutama semmonen, mutta kyllä tämä mun mielestä aika hyvin silti aisoissa pysyy. Ja mikä parasta tässä on, niin tämä siis soljuu aivan älyttömän ihan vitun hyvä temppo. Joo. Tempo on tässä niinku ihan täydellinen, että siinä niinku missään vaiheessa ei tule semmoista tylsää kautta suvantovaihetta, vaan se koko ajan menee tasaisesti ja koko ajan samalla kaavalla, että sä kuitenkaan niinku ei järsytä mikään. Niin, siis musta tuntuu, että tämä tuo koko ajan niinku jotain uutta Joo, siis sehän siinä on, että kohtaukselta sulla aukeaa enemmän se maailma. Joo, ja siis tehosteet on tässä todella hyvät. Wow. Että niin kun, mitä 45 CGI-kuvaa. Joo, oli se 100 tonnia per kohtaus. Niin. Mutta niin kun maan kautta, siis Rick Baker on tehnyt nämä maskeeraukset ja practical effectit. Niin. Ai saakeli, se on kyllä, siis niinku, mulle tulee ihan vitun hämmästyttävää tavaraa. Joo, siis niinku, kuinka yksityiskohtaisia on ne monsterit tai kaikennäköiset erilaiset eilit ja mielikuvitukset. Mulle tulee ehkä parhaiten mieleen se ukko ruumishuoneelta, kun se naama aukeaa. Siellä sisällä on se, niinku se joku humanoidi, millä on pienet ohjaimet, joystickit, millä se on ohjannut sitä äijää. Joka kertoo niille alienin suunnitelmat. Niin, alienin suunnitelmat. Eihän tää nyt kauhean kasoinen juoni ole tällä, mutta täytyy sanoa, että niinku helvetin hyvin toimiva elokuva. Siis sinänsä, että tää on viihdyttävä, tää on iskevä, tää on hyvin tehty. Tässä oli hyvä musiikit, mä tykkäsin Elfmanin musiikista ja sitten tässä muuten kesken leffan lähtee Elvistä pauhaa, sekin on hyvä lisä tähän. Että. Sitten tässä on koko ajan tämmöisiä pieniä vitsinuggetteja esimerkiksi Elvis, että niin kuin, eihän Elvis kuollut, vaan se lähti niin kuin, kotiin takaisin. Siis kaikkea tämmöistä ja Stallone ja mitä Danny DeVito alieneita. Ja joo, siis ne niin kuin alieneita oli esittänyt muun muassa Stallone, Lucas, Spielberg, sitten Danny DeVito. Eli tuossa oli iso kasa kaikkea. No Spielberghän on yksi tuottajista ollut tässä. Että, ja sitten tosiaan Vincent D'Onofrio. Niin se on siis vittu hyvä. Vittu se oli hyvä. Kaikkea vähän kävelyä myöten ja eleitä myöten. Se oli ihan vitun sekopää. Oli vähän mieleen toi Hiddenin se monsteri. Joo. Se ehkä enemmänkin voinut vähän seurata. Se tekee kaikki tyhmää ja pahaa. Niin, sehän meni potkiin sen jonkun kaupan. Joo, siis se on ihan hävytön äijä. Siis se on ihan vitun törkeä. Jos ei se sai vastauksen asiaan, niin se piti pistää sitten sen tyypin kotipaskaksi. Mutta voisi kuvitella, että kun tämäkin on 97 vuodelta, niin että efekti olisi vanhentunut, mutta ei tässä vitut. Se oli oikeasti vitun fröösit efektit. Ei mun mielestä ollut kauhean montaa sellaista efektikuvaa, mikä mä voisin helposti sanoa, että okei, toi on ihan turha. Siis esimerkiksi se kohtaus siellä lopussa, mikä tää niin tuli tutoksia mainoksessa, kun tää pyörii joka paikassa, se kun ne alus tippuu siitä sen veistoksen vai mikä patsaa sen läpi ja siihen sinne maahan. Mihin eteen, ne on siinä etualalla ne ukot. Niin kuinka hyvältä se vielä tänäkin päivänä näyttää, siis ihan top notch kyllä. Mä sanoin, että tämän päivän leffojen efektien tekijä, kattokaa tämä. No, siis se just niin kuin,
silloin ei niinku pystytty tekemään kaikkea niinku green screeninä ja studiossa. Että ne piti niinku, mieluummin teki niin, että okei, kuvataan niin paljon oikeasti kuin me vaan voidaan. Ja sit joko optisesti yhdistetään sitten joku niinku pienoismalli siihen tai sitten niinku, ja sit sitä vaikka tehostetaan vielä vähän CGI-nä. Niin. Joo, siis sitä näki kyllä, että pienoismalleja oli käytetty tosi paljon. Että noi ukkelit oli käytännössä kaikki tehty practical-efekteinä ja sitten laitettu liikkumaan. Että se oli silleen niin oikeasti niin hyvän näköistä tavaraa. Siis leffan budjettihan oli 90 miljoonaa. Eikö anteeksi, 110 miljoonaa. Olisiko 90? No, kyllä se mun mielestä oli 90. Joo, kato kun se jatko-osahan oli sitten 170, ei kun 140 miljoonaa oli jatko, siellä 50 miltsiä tullut lisää. Ei mennä vielä siihen jatkoon. Niin. Että se on 90 miljoonaa ollut, mä en tiedä, kun 100 tonnia per kohtaus, CGI-kohtaus, eli paljonko CGI meni rahaa, eli mitä? No siis voi olla, että ei tässä loppujen lopuksi ole kauhean monta. No siis 45 kohtaa sen verran siinä on, mutta niinku se, että niinku, ne on hienovaraisesti käytetty tässä. Joo, ja siis näkee, että ne on todella huolellisesti tehty, koska nykyään tehdään kaikki vähän silleen, että kuvassa sulla on vittu kaikki CGI-tä, niin sä et enää välitä. Niin ja sitten sillä niinku siihen menee niinku alkaa varmaan niinku elokuvan tekijäkin puutuu, että okei, no joo, siis siltä se näyttää tällä ja sitten mutta hei vaihdetaan tätä ja tätä ja tällä ja vittu 2 viikkoa ensi iltaan. Ja sitten okei, hirveä kiire tehdä taas. Okei, tää ei näytä enää paskalta. Siihen aikaan osattiin tehdä huolellisesti niitä efektejä ja näin. Ja ei mitään. Ihan hauska elokuva. Ei nyt mikään mun suosikkielokuva vielä nytkään on, mutta niinku kyllä mä tykkäsin. Oli todella virkistävä nähdä ja aion katsoa kyllä, kun 4K:lla tulee. Niin joo, siis ihan ehdottomasti. Mä senkin sanon vielä, että siis paljon parempi mitä mä muistin kyllä. Ja jos mä oon joskus puhunut paskaa tästä, niin mä perun kyllä pahat puheeni. Että kyllä mä sen verran tykkäsin, että kyllä mä annan 4 tähteä. Mä annan 4 tähteä. Joo, okei. Se oli oikeasti, se oli niinku, ja täytyy sanoa, siis Sonnefeldilla on vitun hyvä silmä kuvaukseen. Eli tässä kamera liikkuu todella hienosti ja mä tykkäsin myöskin siitä, että tästä New Yorkista saatiin kivan värinen. Tämä oli New York, kuin vaan New York voi olla. Me päästään tuohon jatko-osaan, mitä me puhutaan, koska se on kaikkea muuta kuin New Yorkia se kamera. Tämä just on se, että siis, tämä näyttää elokuvalle, joka on tehty 90-luvulla. Joo. Filmille niin, ja se näyttää, tämä on kuvattu New Yorkissa ja tämä näyttää viimeisen päälle New Yorkilta. Ja kaikki kauppoja myöten, ihan mieletön. Tykkään, New York on mun mielestä New Orleansin ohella niin kuin paras paikka kuvata. Tai ainakin näyttää elokuvat mun mielestä parhaimmilta. Mutta kyllähän tämä oli sen verran iso hitti tämä Men in Black, että sitten tuli 2002, eli 5 vuotta myöhemmin tuli sitten Men in Black 2, se oli väistämättä ja tämähän vähän loppuu sillä lailla tämä ykkönen, että Tommy Lee Jones jää eläkkeelle, mutta ei se kyllä voi siellä pysyä, koska niin kun markkinamiehet haluavat, että sen pitää olla Tommy Lee Jonesin tässä. Kyllä. Hänhän oli kieltäytynyt. Että. No ei yhtään ihmettä. Mutta se Fiorentino, joka oli tuossa ykkösessä, niin hänen ehtona oli, että hän tulee kakkosessa, Fiorentino ei tule. Mutta siis niinku vittu, okei, tää toistaa periaatteessa tän juonen. Siis ihan sama juoni hän tuossa. Okei, tässä kertaa niinku semmonen Lara Flynn Boylen esittämä joku mato oli. Vittu se oli, kun se pamahti silloin, kun se tuli alastomana sinne. Niin. Se on kaunis nainen kyllä. Se on semmoinen mato-olio, joka omaksuu sitten tämmöisen valokuvamallin ulkonäön ja se on tullut maapallolle etsimään semmoista jotain ikuista valoa tai jotain. Eli periaatteessa meillä on ihan samanlainen MacGuffin tässä kuin tuossa edellisessä. Ja lisäksi sitten se tällä Lara Flynn Boylella on sitten se apurina sitten mitä Johnny Knoxvillen esittämä superhassu hahmo, jolla on 2 päätä sitten ja repusta tulee toinen hinastelee tällä. No, Will Smith on sitten erittäin kova Men in Black äijä ja me tapaamme hänet keskellä uskomatonta toimintakohtausta, mikä mennään niinku vittu 300 kilometriä tunnissa New Yorkin metrossa se ratsastaa sen jonkun jättimadon päällä. Niinku jos siinä sä niinku näet, että ei vittu, tää ei ole hyvä. Ne efektit näyttää ihan kurapaskalle. Niinku just semmoisen vittu CGI-vitun mössölle, mitä sä siis se kaikki se, mitä niinku ykkönen loisti poissaolollaan, niin kaikki ne oli
oli tungettu tähän. Niin, tai siis se, että sanotaan näitä huonoimmat elementit, mitä ykkösessä on. Ne on kaikki tehostettu tässä. Ne on ottanut kaikkiin paskimmat jutut, että joo, vittu. Kaikista hassuimmat huumorikohtaukset ja vedetään sen vielä 10-kertaisena tohon. Lisätään enemmän huumoria. Lisätään enemmän puhuvaa koiraa. Lapset tykkää. Lisätään enemmän niitä, mitä ne on ne kävelevät madot. Ne, jotka heittää koko ajan vitsejä. Lisätään niitä enemmän. Vähennetään vähän tätä juonta ja vähän synkkyyttä vähennetään. Koska tehdään vitusti CG:itä, koska niistä tykättiin ekassa. Niistä tykättiin tosi paljon. Ja nyt me pystytään paljon paremmin vielä tekemään. Ja nopeammin. Paljon paremmin. Ei, siis niin kuin, lähes jokainen toimintakohtaus tässä näyttää niin kuin feikiltä. Ihan paskalta. Siis vittu. Siis se Lara Flynn Boylin, se vitun, kun se muuttuu lonkerot. Ei herranen aika, mä en oo hetkeen. Muistu taas mieleen, että miten paskaa CG:itä ihan oikeasti voikaan tehdä. Joo. Mutta sitten tässä on twistinä, siis sinänsä ihan hauska idea on se, että tämä Will Smithin esittämä Jay, niin se on siellä Men in Blackissa ja sitten ne tarvii sen Tommy Lee Jonesin takaisin sitten, niin se on se postissa töissä. Ja sitten se menee niinku, ne haluaa palauttaa sen muistin, koska se on pyyhitty sitten. Ja sitten se joutuu tavallaan niinku uudelleen tuleen tähän Men in Blackiin. Tavallaan niinku pöydät on kääntynyt sitten. Että sinänsä ihan hauska idea, mistä saisi varmaan ihan mielenkiintoisia juttuja, mutta ei tämä filmi ei semmoisesta kiinnostunut, vaan niin lisää tätä vittu kaksoispäätä, pöljäilyä ja lisää näitä koiran juttuja, niin se on niinku se, mitä tää ei siinä. Oli sillä koiralla varsinkin, oli ihan hetkeensä. Oli. Se kun se lauleskeli menemään, se oli ihan hauska. Joo, se oli ihan miedosti hymähdyttävä. Kun se who let the dogs out? Tai se toinen laulu. Mutta niinku, joo, en mä nyt näiden vitsien takia tätä suosittelisin missään olosuhteessa kyllä, mutta siis kyllä mä sanon, että siis hei, vittu, Lara Flynn Boyle, niin jumalauta, se on kyllä kuuma mui. On kyllä. Mutta onko se niin hyvä pahis kuin Vincent D'Onofrio? Ei, siis Vincent D'Onofrio oli taas niinku one in a million rooli. Että. Joo, ja siis niinku, tuntuu, että se on niinku tosi tämmöinen kliseinen hahmo tässä, siis se kliseinen niinku muija pahis tässä. Ja myöskin se, että niinku, vittu, tää tuntuu ihan joka sektorilta. Tää tuntuu vitun latteelle. Tää tuntuu niinku, ehkä jopa niinku TV-sarjan pilotille. Ja mä en vittu voi käsittää sitä, että miksi tää on maksanut 50 miljoonaa enemmän, saatana. Joo, 140 miljoonaa. Niin, siinä missä ykkönen maksoi 90, tää on maksanut vittu 50 enemmän. Vittu, en käsitä. Joo, en käsitä. Ja sitten se, että jos sulla on niinku 50 enemmän, niin miten vitussa sä saat niinku 50 kertaa huonommat efektit tähän, niin tää on niinku ihan mahdoton yhtälö, mitä mä en ymmärrä. Siis, se on just se syy niinku, vähän niinku tämän. Onko se saanut liikaa taas vapauksia? Onko niin? Sitä ei valvota. Se 90 on ollut semmoinen raha, mitä niinku pitää vähän niinku valvoa. Mä luulen, että se on tästä ensimmäisessä se niinku täysin päinvastainen efekti. Että kun nyt, mä veikkaisin, että näillä on niinku efektikuvia vähintään niinku 145. Okei, vittu, nyt meillä on ihan vitusti enemmän duunia. Joku meille maksaa enemmän. Me palkataan niinku 150 äijää lisää. Mutta hei, se ei sitä muuta, että meillä on vitumainen kiire tehdä näitä. Jonkun pitäisi suunnitellakin näitä välillä. Joo, ja siis se, musta tuntuu, että joka kohtauksessa oli joku CGI-efekti. Kyllä siinä tosi paljon oli. Ihan alusta lähtien niin kyllä tosi paljon. Siis se oli niinku, kun sä katsoit, kun tuli se Madolla ratsastuskohta, se osui välillä siihen tolppaan ja tämmöistä, niin kuin, ei vittu, että olipa huonosti tehty. Sä näet ihan selvästi, että se on jossain studiossa tehty. Tässä on paljon just tämmöistä niin semmoista vittu Looney Tunes-huumoria. Kyllä. Se mitä me moitittiin sitä se lonkero, kun se hakkaa Will Smithia sillä lonkerolla päin sitä autoa, niin just semmoisia kohtauksia tässä on paljon enemmän. Tää oli ärsyttävä film. En mä tiedä, mutta siis jos puhutaan näin niin jatko-osaan, tämä on just hyvin tyypillinen esimerkki siitä, miten jatko-osa voi olla paljon huonompi kuin ensin. Siis ihan vitusti huonompi. Tämä on varmaan yksi isoimmista käpeistä, jos me puhutaan ykkösen ja kakkosen välillä. Tämä on yksi isoimmista käpeistä, mitä mä tiedän. Eikö, siis, ja hei, vittu, tämän pituus, niin oli 81 minuuttia, kun lopputekstit pyörii. Tää silti tuntui paljon pidemmältä kuin ykkönen. Ja ykkönen ei sekään mikään pitkä. Siis se oli about 10 minuuttia pidempi. Mutta niin kuin, siis ykkösen katsoi oikein mielellä ja se viihdytti, mutta tää alkoi puuduttaa. Ei vittu. Siis se, oikeasti se loppu oli vähän niin kuin kaksiosainen.
Ja sä olisit voinut sen toisen niin käytännössä. Joo, ja sitten periaatteessa loppu oli ihan sama kuin ykkösessä. Siis me ollaan nähty tämmönen kohtaus, siellä se taas tulee semmonen iso tömölliäinen, että sitten ammuskelee tällä. Ja sitten se tuntuu niinku Tommy Lee Jonesia niinku ei kiinnosta yhtään, se keskustelee. Se niinku ampuu pyssyllä tällä. Niin, hei, tuolla on toi avaruusalus, moi. Niin sun täytyy nyt mennä sinne avaruusalukseen, muuten me kuollaan kaikki. Nyt mä jatkan ampumasta. Okei, moro. Niin siis ei mitään henkeä, ei mitään. Siis se on niinku siis niin tämmönen käsijarru päällä tehty elokuva kuin vaan voi olla. Ja sitten pahinta tässä on se, että tää on kuvattu New Yorkissa, sulla on koko New Yorkki käytössä, hienot kadut, hienot maisemat. Ja sä et vittu teet elokuvan, mikä ei näytä pätkääkään New Yorkilta ja se valaistusta myöten. Tiedätkö, mä haluan, että ei tätä ole kuvattu New Yorkissa. Varmaan jossain Vancouverissa tai Los Angelesissa, että niinku, ne on saanut ottaa niitä green screen kuvia niinku siellä Times Squarella tällä, mutta niinku, en mä usko, että on siellä pänkään kuvattu kyllä, joo. Siis kun mä en löytänyt mitään nykkiä sieltä. Joo, ei saatana, ei. Ja sitten, no tietysti tästä on vielä sitten Men in Black 3, minkä ymmärtääkseni olet nähnyt. No olen nähnyt, 4 en ole nähnyt. Niin, no mitäs se 3, oliko se hyvä? Ei. Siinähän on Josh Brolin. Ja sitten ilmeisesti jos mä oikein muistan, niin aikamatkustuksesta enemmän oli kysymys, että kun se mennään niin hakemaan se nuori, toi Tommy Lee Jones sieltä menneisyydestä. Ja sitten se on Josh Brolin ja sitten Tommy Lee Jones. Joo, nuori. mutta ilmeisesti ei ollut hyvä. Ei ollut. Ei ollut hyvä. Joo, en mä tiedä, ehkä mun jatkossa jos mä katson Men in Blackia, niin mä katson ton ensimmäisen. Joo, jos se nyt sattuu 4K:na tulee sitten, niin ehkä voisin jopa harkita sen hankkimista. Niin, ja sitten kun poika tuossa vanhenee, niin kyllä tää varmaan Men in Black 1 tulee olemaan semmonen ensimmäisiä semmosia skifileffoja, mitä mä tuun hänelle esittelemään. Ja voi olla, että lapset tykkää paljon enemmän tuosta 2. Se on paljon väkimpi ja hauskempi. Onhan se jo ja hahmoja semmosia, mitkä lapsen on helposti. Mutta minä aikuisena en pitänyt enemmän. Minä annan 2, niin kuin mä sanon, että okei, onko se nyt liian julma, jos mä pistän heikko 2 tähteä? Mä annan heikko 2 tähteä, mun piti sanoa ihan samoin. Heikko 2. Nyt ollaan niin hyvin tapetilla, että niin, samalla sivulla. Todella hyvin ymmärretään toisiamme tässä. Mutta en mä nyt kyllä sen allekaan halua mennä, koska silti tässä oli kuitenkin menua ja meininkiä tällä. Oli silti Rick Bakerin hyvät tehosteet, joitain niitä niin ja Rip Torni on ainakin Rip Torni on, ai niin vittu, me ei edes muista sanoa sitä, mutta se kung fu kohtaus, se missä Rip Torni veti niitä, teekö niitä ilmapotkuja. Liitely kung fu. Ei vittu. Ne on varmaan nähnyt Matrixista. Hei vittu, me halutaan jotain samanlaista. Joo. No hei, meillä on muuten tää vanha ja Rip Torni. Niin pistetään se tekemään. Joo, siis vittu taas me sopisi ihan hyvin paskasaaviin, mutta kyllähän tämä nyt kerran katsoo, mutta ei tarvi enää ikinä uudestaan katsoa. Vai 2 heikko sellainen ja en mä 2, kyllä nyt on nähty. Joo. No niin, kerro sitten oma mielipiteesi, mitä tykkäät näistä. Ja pitäisikö meidän katsella nämä Men in Black International ja sitten 3 vielä? Yes. Moro. Moro.